No nyt lähti. Nyt lähtee ihan erinäköisesti. Se pitää polttaa sitä trangaa siellä seinän vieressä eikä keskellä. Toi on melko lailla vikkelää hommaa. Ei paljon kerkeä. Silloin kun toi sisäpelkka lähtee, niin sitten jumalista. Oi oho. Sitten se ei enää kauaa kestänytkään tää juttu. Tässä kohtaa olisi jo... Siinä olisi kiirettä tullut. Nyt kohta naapurit rupee soittelemaan. Pojat oli polttanut sissitellä armeijassa. Kukaan se loukkaantui. Nyt täytyisi noita ihmettelen. En tiedä miten. Miten oli polttanut sen? En tiedä miten. En tiedä miten. Itsestäni vaan huudat. En ollut mukana polttamassa. Oliko se niinku tämmönen harjoitus? Ne oli ollut leirillä joo ja... Joo, palo ympärillä. Vielä tuo yksi kaari ratsa. Kukaan ei ollut loukkaantunut.